22. ärsyttävä asia. Mopot! Hello kaikki! Nyt on aika jatkaa mun 4-vuotista perinnettä. Elikkäs mä oon nyt aikaisempina kesinä kuvannut tällaiseen 21 ärsyttävää asiaa videot. Ja tänään kuvataan vähän lisää. Nyt heti tälleen alkumuistutuksena, että muista tilata mun kanava ja katsoa ne aikaisemmatkin osat tästä. Mä heitän linkit tonne kuvaukseen. Nyt voidaankin sitten siirtyä ärsyttävien asioiden pariin. Kun ajattelet, että saat ottaa rennosti koko päivän, mut sit kaikkialta alkaakin tulemaan kaikkea hommaa, mitä pitäisi tehdä. On se vapaa päivä, niin sullahan hyvin aika imuroida ja käyttää koirat lenkille ja itse asiassa mulla olisi pari muutakin hommaa. Kun oikein erikseen ajattelee, että pitää muistaa ottaa jotain mukaan, tää pitää sit muistaa ottaa mukaan. Mutta silti unohtaa ottaa sen. Kynsilakkojen poistaminen. Se on niin ärsyttävää koittaa jynsy tästä pois ja kaiken lisäksi vielä se haju. Mun tietokone lakaa just kun olisi jotain tärkeetä. Kun joku säikäyttää. Yksinkertaisesti tällainen tilanne. No niin, ja sit olisi ryhmätöiden aika. Nyt olisi parasta kunnan ohjeet, sillä en enää niitä uudelleen kerro. Ja nyt voitte aloittaa. Niin siis, mitä piti tehdä? No sit kuunnellu. Kun saat ihmisen kanssa, joka hidastelee, jos on vaikka kiire. Hei, me myöhästään meidän lennolta. Ootas vielä vähän. Hei, mä voisin ottaa vielä mun kasvin mukaan. Hei, mä voisin vielä käydä suihkussa. Kun on vastatuuli aina just siihen suuntaan, mihin sä oot menossa. Se kun selittää ihan sikapitkää jotain, mutta kukaan ei edes kuunnellu. Hei, et muuten arvaa, mitä mulle kävi eilen. Siis... Six and a half hours later. Onks sua koskaan pistänyt ampiaine? Niin, mitä sä sanoit? Kun koetat saada vaikka jotain suojamuovia pois jostain asiasta, mut sulla ei oo saksia ja sä et saa sitä pois. Kun saat silleen, että saat syödä vielä sen yhden viimeisen palan suklaata, mutta siinä ei ollutkaan enää yhtään palaa. Tökkäät vahingossa ripsaria ohi. Kun oot kaupassa ja jäljellä on enää yksi tuote, sitä mitä sä haluat, ja joku vie sen sun nenän edestä. Kun oot kirjoittanut jollekin oikein kunnon romaanin ja vastaus on, että ok. Siis sain tänään kuulla, että vihdoin ensi kesänä päästään ehkä matkustaa jonnekin etelään. Ois niin kiva, jos säkin haluaisit tulla mukaan. Siinä tulisi niin kiva reissu.
On jo pakannut kaiken valmiiksi, niin ei jää ensi kesänä niin isoa hommaa. Miltä kuulostaisi? Nyt kun mä itekin vedän tuolla auton ratissa, niin mua ärsyttää ihmiset, jotka ei käytä vilkkua. Missäköhän se vilkkuu nyt oikein on? En mä oo sitä ikinä käyttänyt, niin en mä sitä nykkää tarvitse. Kun sä puhut ja sut keskeytetään. Mä kävin eilen kaupassa ja mulle tapahtui niin nolo juttu. Siis... Hei, onks kuullut tästä uusimmasta päivityksestä vielä? Joo, oon mä kuullut. Mut siis mulle tapahtui niin nolo juttu sinne itsepalvelukassalla. Siis koko kassajono vaan... Ah, täällä on niin hirveen kuuma. Onks sun vettä? Ei mulla nyt oo, mut mä joudun kysyä siltä... Hei, tuolla on orava! Kun mustekynästä ei meinaa tulla väriä. Se, kun jonnekin takin tarraan tai vetoketjun väliin jää hiukset. Kun sä oot ihan punainen ja joku sanoo siitä ja kaikki kattoo sua ja sit sä ainakin oot vaan 5 kertaa punaisempi. Oho, niin kuuma. Hei, sä oot ihan punainen. Limpparista lähtee hiilihapot. Kerro sä tuolla kommenteissa, että mikä on sun lempijuoma. Ja vielä viimeisenä ärsyttävän asiana on se, kun sä oot kaupassa ja joku on vallannut sen koko käytävän ja sä et pääse siitä ohi. No niin, siinä ne nyt oli. Multa ollaan taas kerran ihan super paljon toivottu ja kyselty tätä videoa, joten toivottavasti tykkäsitte. Kerro tuolla kommenteissa, että ärsyttääkö sua nämä samat asiat ja mitkä muut asiat sua ärsyttää. Kiitos sulle, kun sä katsoit tämän videon ja me nähdään seuraavassa videossa. Moikka!